Mariano. Yeah, you can't. Yeah. Yeah.
Turn up. Hieno. Hyvä. Hyvä yli kymppi. Onhan se. Näkee 15. Ai miten Antsa. Se oli hyvä. Hyvä hetki. Oi vitsi, se oli huono. Läpi. Läpi. Mihin se jäi? Jäi.
ei ole todellista. Pönttö. Juu! Ei pikku rooli. Jep. Yes. Teillä vaan. Yeah. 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 Yeah.
Niin mitä vaan. Hyvä. Aika korkea heitto oli. Yes.
Enemmän saa sinne, sille otti viitan. Vähän oikos. Älä synny. Hienoa. Vitsi, se oli huono. Voi taiva. Joo, hyvä. Kyllä. Jees. Ei jos haitan. Ne vitsit sama. Varo. Siinä oliko pitkä. Thank you.
yhteen mun mielestä. Ykkönen. Nyt. Yes, yeah. Yes.
Oi, saatana. Joo. Hieno. Tykkääks jos missään nyt? Ai niin, ei sunkaan varmaan ois tänne. Tuli takas.
tuossa. No niin, tulee. Joo, joo. No varmaan. Joo. Yes. Uutta tässä. Niin, 3 hehtoa seuraavaa. Niin, 4 hehtoa. Osunut johonkin. Hän tiesi heti vai? Kumpikaan. Se on huono. Tässä kertaa.
tuuli. Tuuli. Pitäisikö se FD? Se oli onne. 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 Hyvä. Tältä. Yeah.
Nyt on ne. Ja, ei, otti tuossa. Jaksa. S. Hei!
Ha ha ha.